Jouluinen tervehdys täältä Harjavallan kodistamme. Meillä on rohkaiseva viesti sinulle. Ja se löytyy Raamatusta, ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä, luvusta 4, jae 9. Siinä Jumalan rakkaus ilmestyi meille, että Jumala lähetti ainut syntyisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttaan. Joulu on taas, riemuitkaa nyt. Lapsi on meille kerran Betlehemissä syntynyt. Hän on kuningasten kuningas, herrojen herra, rauhan ruhtinas, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Toivotamme Jeesuksen läsnäoloa ja siunausta sinun jouluusi.